Mitä vittua? Täällä minä olen. Täällä minä olen. Kotpihassa. Eemi ajellaan sillä mopolla ja mopeetilla on jo vähän tuossa pihahommia tullut tehtyä. Ollaan tuossa porukalla tehty vähän, että haraavoitu tässä ja siellä on talousivusta ihan niin tuosta on haraavoitu ja tulee Eemi ajahan tänne mopolla. No on siellä tuolla mummo on tuolla toisella puolella niin ei se Eemi siitä karkko. Tuleepa Eemi kahtomaan. Tieltä on haraavoitu. Tiellä on sitä Eemi hiekka, tai Eljami ja Eemi hiekka laatikkona oikein penkit ja pelit. Tieltä on sitten kansa siistitty tämä kivisysteemi tieltä. Vähän tuosta otettu puskoa pois karsittu ja ihan ruppee olemaan siisti näköistä. Tieltä pitää vielä vähän haraavoja ja tuo puoli. Tuo kulma tuolta kanssa. Mutta muuten alkaa olla ihan voiton puolella. Siellähän kysyi muuta, kun minä lempällä, se olin tosi sitä venettä hakemassa, niin joku humalainen tuli siihen, niin se kysyi, että ootko sä sitä tekkenpelistä, kun mulla on tämä hattu piässä, niin kysyi, että ootko sä tekkenpelistä se yksi hahmo. Minä sitä voi olla. Sitä voi olla, että oo, että tekkeni hahmo. Eihän sitä ikinä tiedä. Mutta pitäähän se kunnon lätsä olla, kato, että eipä se aurinko yllättämään. Mitä vittua sä kissa oikein hyökkäilet sieltä? Vitun kissat, saatan. To aina nuo kissat vittu jaloissa, saatan. Vähän niinku se Rambo-kissani. Edes mennyt Rambo-kissani. Aina hyökkäili, josta pusikosta virviliä olit. Tää olit heittelemässä rannassa, niin yhtäkkiä aina hyökkäsi. Monet kerrat palasin kissan kanssa hermo. Sitten on tämä toinen nyt tullut kiusan kappaleeseen. Mitä nää kissa? Kissa! Kissa! Äpä mä leis sinne naapurin puolelle, perkele. Tänne oli joku vieras kissa tuossa aamulla kato ikkunasta, niin vierankin sen pää näkyy tuosta. Tuosta jonkun tuommoisen korokkeen takko, niin kuikisti se kissa nimestä. Ne on näitä kissoja tullut kyttemään. Varmaan tappellavat kohta. Kissan pää näkyy, saatana. Kyllä! Eikä tässä illan peille vähän touhuja tässä ja tuota sitten perinteiset iltahommat, johon kuuluu seksi, lasten nukkumaanlaitto ja muut perinteiset iltarutiinit. Ihan perussetti. Mitä sinä tiedät? Tulet sinä hiekkalaatikolle? Häh? Arjan. Vai harjan se tulloo Eemi hakee? Pitäähän se harja olla miehelläni. Tuossa on harja. Ei, tuossa. Se on haraava. Tämä on harja. Siin. Saatko kannettua? No suot. Kuunnelkaa.
Kautta mieltä mikki. Kuunnelkaa. Uhuu. Se oli pieru. Se tuli pyllystä. Pieru tuli pyllystä. Ja sekin jää videolle, koska se on vitun normaali asia. Pyllystä tuleva pieru. Silloin tällöin pieru tulee pyllystä ja näin. Ja tässäkin muuten on yksi vitun monen fakta. Ja kun naisethan on, että... Naisethan on, että ei naiset pieri. Ei naiset pieri. Niin vittu akoilla se vasta se perse pärissökin. Vittu kun papupata. Minä oon kuullut joskus, kun akat pieriä jossain, niin vittu... Vittu hirveä lärinä ja pärinä kuuluu. Niin. Ja sitten ei sen pielle pyhitä edes persettä, niin huhhuu. Ja vielä kerran huhhuu. Hävetkää vittu naiset. Pierrettä jää paskotta perkele, ettekä pyhi paperilla persettä. Niinkin yksinkertaista toimenpiettä tie, kun lörryytätte päivät kesähelytteelläkin niin pitkin päivä, niin persit lärissä ja sitten olku haiseva. Se on persi ja pillun sekoitus, se on kuin ketun ruoto haissa on sen jälkeen. Niin semmosiakin naisia on. Mutta minun vaimo kyllä, niin minä pidän siitä huolta, että se mineraalisaippuilla pessi on sen peräaako, mutta kyllä naiset on ihan hirvetä pieriä. Vaikka siinäkin kiistettä, että ei no vittu, ei naiset pieri. Niin kuin se yksi akka, kenen kanssa minä olin, niin minä kysyin aina sitä, että oletko paskalla käynyt, niin sanotaan en. Niin se ei ollut käynyt ikinä paskalla. Vuoden aikana kyselin, niin vuotta ei ollut paskalla käynyt, niin minä sanoin, mihinkä se paska männää sitten. Jos se ei persettä tule pihalle, niin minnekään juuttaa sen se männää. Naaset on kyllä semmosia, kun aina että niihin koetetaan, ei paskata, ei pierä, ei tehdä mitään. Ja pottu on ihan turha kusetta. Kyllä minä tiedän, kun minä olen omiin silmin nähnyt näitä asioita. Paskaset, persit sun muuta, niin kyllä meikäläinen tietää, miten nämä asiat on. Joskus pitää oikeasti, ajattelin kehittää myynttisen pottukoran mineraalisaippua. Omaa saippua tuotte. Onpahan sitten ainakin tuota, millä hoettu hommat näin nikkästi. Mutta ei tässä mitään. Meikä voisi laittaa teille tätä videota linjalle. Ja Niilon kanssa puhuttiin just tästä, että me Niilon kanssa aika paljon tehdään tätä raakamateriaalia niin sanotusti, että siinä puhuttaa asioita, mutta sitä ei pätkitä hirveästi. Minäkin jos pätkin, niin silloin jos minä tein niin päivän aikana semmoisia pätkiä, niin ne on vain pätkiä vittu yhdistetty yhteen. Pätkiä on vain yhdistetty yhteen, että niistä ei ole mitään niin pätkitty olennaista pois. Ja näin ikkeästi. Niilon kanssa kyllä niin tullut hyvin toimme, että Niilolla on kaikki sitä usko, mutta sillä on hyvä ajatusmaailma, että sen minä voin sanoa niin kaikille ihmisille, että tyhmä se ei ole. Jos joku luulua, niin kuin, että Niilo on tyhmä, niin on pahasti erehtynyt. Kyllä me semmoisia keskusteluja käytiin, niin että voin kertoa, että ei ole tyhmä. Moni voi luulla, mutta ei ole. Että se mitä video, että sehän se nimenomaan on, että mitä niinku videossa näkyy, niin se ei aina kerro kaikkea, että näin se homma etenee. Mutta meikä lähtee laittamaan videon linjalle jo. Eemi jäi tuonne mummon kanssa haravoimaan ja laitetaan tuosta pätkä tänne tulemaan. Nyt se tosiaan pikkuhiljaa alkaa sitä kevät hässäkkä. Se on hirveetä hässäkkätä. Hirveetä hässäkkätä sitten kun
alkaa tuo avovesikaas, niin se on hässäkkätä. Hässäkkä alkaa. Ollaan ilmeessä kaikki. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.